Tertakki. Ja tosiaan. Häntä suojakin. Ai, munkin reppu tuli. Sattu. Tosi hieno. Kiitos. Tulee. Haskeilla on aina tosi hyvä varustus. Niin mulla on tällään niin tää ja täällä jutussa on mulla on pakko. On tälleen hieno juttu. Takki. Suoja. Rusetti tai se. Tai no, en mä laita rusettia. Tai sitä. Tää lompakakki sieltä. Noin. Laukku tuli kanssa. Hei, ei tää on mun laukku. Jollain on mun laukku. Mut sulla on mun laukku. Oho, anteeksi, mut mulla on oikee tää juttu. Niin onkin. Kaikki oppilaat. Ja nytten siis menkää. Ovesta ulos. Jättäkää reppun. Ouch, anteeksi. Bussi tulee hakemaan tai auto. Minä ajan. Mahunks mä enää autoonkaan? Olkaa oppilaat autoon! Ei kun siis nuo teidän laukut haetaan vähän myöhemmin eri kuljetuksella. Mä en mahdu kyytiin. Eteen. Tai uusiksi järjestys. Okei. Joo. Ja katsotaan sitten kuka pääsee. Sitten siihen voi niinku mennä tuo. Sä. Jotenkin vaikka sillain siihen. No. Mä en mahtunut. Tule sitten Emppu. Mä en oo Emppu. Onhan mä Emppu. Jättihattusi kanssa. Oho, ovi aukesi. He menevät. Selviää ensi jaksossa.